Ite pitänyt, mä oon ite pitänyt niin kun tärkeänä sitä, että seuraa niin kun, sillä lailla laajasti ja sillä lailla vapautuneesti, että mä tavallaan niin pidän huolen, että mä ostan silloin tällöin jonkun väärän lehden. Niin väärän lehden tarkoittaa lehden, joka ei varsinaisesti ole nyt suoraan se, mitä mun pitäisi olla tekemässä. Mutta jos mä säännöllisesti se teen niin, teen, niin mä tavallaan koen, että mä pysyn kartalla jostain asioista. Ongelmallista toki on se, että koko ajan on huono homatunto siitä, että varmaan joku jossain on tosi paljon paremmin kartalla kaikesta kuin minä. No mä pyrin suunnittelemaan kyllä. Ja tota niin, ä, toki mä teen esimerkiksi sille, että kun mä aika usein katon edellisen ilta, että mitä mulla huomenna on tulossa. Mä katson, ja tota niin, mietin, että, että, mitä asioita mun pitäisi saada huomenna aikaiseksi. Ä, mä en arvioi niitä jälkikäteen, mutta tota niin, musta se on hyvä idea. Mä luulen, että se olisi niin rahapankki, jos jaksaisi sen päivän päätteeksi katsoa, että saanko mä tehty sen, mitä piti vai en. Ja että miten tämä meni tämä päivä, koska mä luulen, että ne on niin kuin ihan, ihan muutaman päivän tämmöisen reflektoinnin jälkeen oppisi ehkä tekemään niistä päivistä niin parempia. Tämä oli minusta fantastinen idea. No mä hoidan, mulla on pari juttua, mitä mä niin kuin teen. Ja, ja yksi niin kuin keskeinen on se, että, et pari kertaa kaudessa, ikään kuin syksyn aikana ja kevään aikana, niin sen inboxin pitää olla tyhjä. Et se on mulle niin kuin, ja se saattaa ajoittua usein vielä niin perjantai-päivään, että sillä pääsee niin hyvällä fiiliksellä tavallaan sitten niinku viikonloppuun tai joululomalle tai tai mihin hyvänsä. Tämmöisiä niin tiettyjä, tiettyjä ikään kuin deadlineja itselle on, että nyt se inboxin pitää olla tyhjä. Ja siinä tyhjentämisessä tietysti auttaa tosi paljon se, että, tota, niin, että mä oon jotenkin jaotellut niitä niin kansioihin, joista yksi ihan niin sellainen Erittäin käyttökelpoinen kansio on niin tällä viikolla niminen kansio, johon voi tuupata minkä tahansa, jos vaan tavallaan niin pitää huolen siitä, että tämän viikon aikana sitten jotenkin reagoi ja pitää sitten sen tällä viikolla on aina perjantaina tyhjänä. Ja. Täytyy tunnustaa, että siellä tällä viikolla kansiossa on tälläkin hetkellä vähän <laughs> muutakin kuin tällä viikolla kertynyt kamaa. Mutta sitten se myös on ehkä sellainen niin kuin tapa huomata, että oliko se kiireellinen vai ei. Et jos se ajautuu sinne tällä viikolla kansioon, sillä ei tapahdu mitään, mutta sitten ei myöskään seuraa mitään, niin ehkä se ei ollut niin kiireellistä. Mä oon itse pitänyt, mä pitänyt tärkeänä sitä, että seuraa niin kuin sillä lailla laajasti ja sillä lailla vapautuneesti, että mä tavallaan niin pidän huolen, että mä ostan silloin tällöin jonkun väärän lehden. Niin väärän lehden tarkoittaa lehden, joka ei varsinaisesti ole nyt suoraan se, mitä mun pitäisi olla tekemässä. Mutta jos mä säännöllisesti se teen, niin, teen, niin mä tavallaan koen, että mä pysyn kartalla jostain asioista maailmasta. Tai mä käyn niin kun katsomassa jonkun esityksen, joka ei mua välttämättä kiinnostu tai muuta sellaista. Sen takia, että me ollaan tavallaan pysy kiinni ongelmallista toki on se, että koko ajan on huono hommatunto siitä, että varmaan joku jossain on tosi paljon paremmin kartalla kaikesta kuin minä. Ja ehkä näin on tai sitten ei. Mä oon niin sitä mieltä, että, että hyvä palaveri on tosi hyvä, hyvä hetki niin kuin ajatella. Ja mä järjestän jonkin verran aikaa silleen, että mä ajattelen ihan itse, mutta mä pyrin järjestämään aikaa silleen, myöskin niin kuin, tavallaan yhdessä ajattelulle, että et, et mulla olisi sellaisia palavereja, joissa on sopivan kokoinen agenda sen palaverin kestoon nähden, ja että ne palaverit silloin tällöin olisi tarpeeksi pitkiä ja että niissä olisi tarpeeksi vähän, vähän asioita, jotta niitä asioita voisi myös ajatella. Eli tavallaan niin, kun mä yritän jakaa vähän palavereja kahteen sillä lailla, että osa on sellaisia, joissa, joissa voi ajatella ja osa on sellaisia, joissa pitää nuijia niin päätöksiä. Ja, tota, niin, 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 ne toimii mun mielestä aika hyvin, mutta se vaatii sen, että, että tota, niin ne pitää suunnitella ja ne pitää jotenkin niin kuin aikatauluttaa niin. Ja, ja pitää myös ehkä kiinni siitä, musta tuntuu, että niin kuin palaverin järjestäjä voi järjestää sen palaverin niin, että siellä on aikaa ajatella tai niin, että siellä kukaan ei ajattele mitään. Ja sitten se on se järjestäjästä kiinni, että kumpi, kumpi ratkaisu toteutuu. Yksi ihan niin kuin keskeinen palautteen annon niin prinsiippi, josta mä yritän pitää kiinni töissä ja itse asiassa myös, myös tota niin, muussa elämässä, niin kuin parisuhteessa ja kaverisuhteessa ja kaikessa on se, että mä jostain tämän niin oppinut, että, että, kirjallisesti mä en anna minkäänlaista niin kuin kritiikkiä mihinkään suuntaan. Välillä se suksi lipsuu, välillä se meili on kirjoitettu, mutta useimmin on kirjoittanut meili, jossa on jotain kuraa ja poistanut sen, kun lähettänyt. Ja mä oon tavallaan niin kuin ollut todella tyytyväinen tähän, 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 järjestelyyn, koska mulla on sellainen fiilis, että kirjoittamalla sen palautteen niin saa enemmän aikaa niin hallaa kuin itse asiassa mitään hyötyä. Positiivista palautetta tietysti pitäisi antaa niin paljon enemmänkin. Ja tavallaan sitä voi antaa ihan surutta se kaikissa muodoissa. Mä en usko, että se niin kuin kuluu siitä. Jollain tavalla mä uskon myös ehkä sellaiseen niin kuin ajatteluun, jossa niin kuin palaute noin pääsääntöisesti on aina positiivista. Mä uskon, että ne ihmiset kyllä tietää silloin, jos niiden tekemisessä on toivomista, niin ne oikeasti tietää sen jo, ei niitä tarvitse sitä sanoa. No, musta on siistiä, että kaikki se, mitä mä oon nyt puhunut, olisikin totta. <laughs> tota, niin, ei, kyllä mä, mä niin kuin, olisi nastaa organisoida meidän duunia, niin, duunia vielä enemmän ja omaa duunia enemmän siihen suuntaan, että tavallaan, että olisi semmoista niin kuin, että se perustehtävän niin kun hiominen olisi jollain tavalla agendalla koko ajan, että sinulla pysyisi koko aika, koko aika tavallaan niin kuin siihen, että teenkö mä oikeita asioita ja onko tämä, niin kuin, koska ne toimenkuvat kuitenkin duuni, maailma muuttuu, että me, niin meidän duunit vähän muuttuu ja tavoitteet muuttuu, niin olisi hyvä, että olisi jatkuvasti tietoinen siitä, että tekee oikeita asioita, koska helposti on niin, että tulee lisää koko ajan hommia ja sitten niiden arvottaminen siihen verrattuna, mitä on tehnyt aiemmin, on joskus hankalaa ja muuta. Minulle, niin kuin, se olisi tärkeää itselle ja se olisi tärkeää toki myös täällä niin tiimille, että jos meidän niin kuin, osaston duunit muuttuu, jos meidän tavoitteet muuttuu, että me käytäisiin säännöllisesti läpi sitä, että mikä on meidän perusduuni ja onko se se, mitä me ollaan nyt niin kuin, tekemässä. Ja jos ei, niin mitä meidän pitää muuttaa, että me tehtäisiin juuri niin kuin, oikeita asioita. Koska mä luulen, että tavallaan niin kuin, meidän aika riittäisi paremmin niihin oikeisiin asioihin, jos me ei tehtäisi niitä väärin ollenkaan.